Jan-Jose Jalmari on nimi ja Croissant Finlandin toimitusjohtaja. Niklas Album Sam Headhuntingilta otti yhteyttä viestillä, missä kuvaili tehtävää, joka on tarjolla ja että minkä tyylinen positio ja minkälaiselle yritykselle. Ja mulla tämä Samin motto näkyy prosessin aikana niin, että koko ajan oli semmoinen olo, että hakijaa arvostettiin. Ja ei pelkästään hakijana, vaan ihmisenä. Se näkyy se arvostus niin, että mitään tietoa ei pimitetty. Kaikesta oltiin avoimia ja asioista pystyttiin keskustelemaan. Se fiilis koko prosessin ajan oli se, että kommunikaatio on tosi selkeää, mutta pidettiin jatkuvasti ajan tasalla, että missä mennään, mitä tapahtuu seuraavaksi, mitä prosesseja on vielä tulossa, mitkä on ne ratkaisevat tekijät, minkä avulla sitten päästään tähän päätökseen. Oli todella helppo kokemus näin niin kuin hakijan näkökulmasta. No sitten kun valinta kohdistui muuhun, niin oli tietenkin iloinen tunne ja avatti champagnetta.